Kaikille meikäläisen nimi on Jonttu Loks ja tervetuloa uuden videopariin. Mä löysin runipäkin testin ja ajattelin nyt sitten tehdä tämmönen juttu. Milloin Roni aloitti tupettamisen? Oisko? Minkä ikäinen hän on? Mikä Roni toinen kanava, jolle hän tekee videoita ystäviensä kanssa? Roni ja ystävä toimisto on Poja toimisto plus. Ei siinä ole toista kanavaa. Toimistopoja. Roni vaimon nimi. Se on toi. Kuinka monta tilaa ja Ronilla on suunnille? Otetaan toi. Ja Ronin oikean nimi. Mikä oli Ronin kanavan nimi alun perin? Mikä on Ronin yrityksen nimi? Missä Roni syntyi? Roni syntymäkuukaus. Roni veljen kautta veljen nimet. Nimi ja mikä olisiko ollut. Ai jaha. Vähän alle puolet. No jaa. Tännenet tietovisa. No niin, moro vaan kaikille. Meikäläisen nimi on Jonttu Loks ja tervetuloa uuden nimen pariin. Joo, aloitellaan helpolla. Onko hänellä lapsia? Kuka on Ronipäkin vihollinen? Niinko jo sanottu. Lämmin ja pitkä talvi. Lyhyt ja kylmä kesä. Voi voi. Voi voi voi. Tiedän Roni kuin omat taskusi. Heippa. No niin. Mä haluan testata, että olenko kuin Roni back.
Valitettavasti et ole kuin Roni. Olen varma erittäin tylsä ihminen. Just joo. Heippa.